puhutaan sitten toisesta saksalaismerkistä, joka on pyrkii paljon niin kuin suurempaan tunnistettavuuteen. Yllätys, yllätys, se on BMW. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Meppä sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Me Nannan kanssa palvellaan mielellämme vakuutusasioissa ihan sama missä päin Suomea sä asustelet. Bil.fi hoitaa sinulle unelmiesi biilin nopeasti ja vaivattomasti Euroopasta. Kurvaa osoitteeseen www.bil.fi. BMWn tunnusomasi on aina nämä munuaisiksi, kun näitä kutsutaan, kiinni grill. Täällä kun lähdetään miettimään, että mitä se BMW nyt on, Shared Driving Pleasure tai The Ultimate Driving Machine, niin se tulee tässä muotoilussa, niin kun sitä tuodaan selkeästi esille, mitä se on. Jos me nyt tosta mietitään, että meillä on tämä i4:n keula, joka on niin kun herättänyt paljon keskustelua. Minun mielestäni niin kun kaikenlainen julkisuus on hyvää julkisuutta, niin ehkä tässäkin tapauksessa, koska viime viikolla, kun kävin autoa katsomassa, niin tuli mieleen, että tämä on ihan oikeasti hyvännäköinen auto. Mm-hmm. Se, mikä tässä on niin kuin haaste, niin täällä on paljon muotoja, jotka kamerassa häviää. Mulla on semmoinen muistikuva tästä autosta, kun mä itse asiassa i4:sta en nähnyt, vaan näin. Taisi olla jossain kauppakeskuksessa esillä polttomoottoriversio tästä keulasta, niin mulla katse käy, mikä toi on. Mm. Et se oli niin erilainen, mitä se valokuvissa oli. Ja sitten liikenteessä näki M3, joka on tietysti siellä on pikkasen enemmän yksityiskohtia vielä, että siitä on tehty paljon aggressiivisempi, niin se oli niin kuin sellainen, että no nyt on tehty, että mikä helvetin kone tämä on. Nyt on hienoja. Mutta jos me niin kuin katsotaan brändi-identiteetin näkökulmasta, meillä on aika selkeä BMW muutamalla viivalla piirrettynä, ja tämä ei niin kuin tämän vaikeampaa ole. Mm. Mutta sillä on haettu sitä, että tämä on the ultimate driving machine. Tai ja hyvin tuommoinen aggressiivinen. Hyvin aggressiivinen, ilmentää voimaa ja sitä suorituskykyä, mikä autossa on. Ja se on se, mitä sillä tavoitetaan. Mm. Ja kunnon purema hampaat. Joo, kyllä, kyllä. Ja se on tosiaan, niin kuin mun mielestä se on niin, että tämä auto on luonnossa paljon paremman näköinen kuin niissä promokuvissa tai muissa. Mm. Että on ilmeisesti nämä muodot sen verran vaikeita saada kameralle. Että. Niin. Ja silloin, kun sitä konseptista tuli ne kuvat, niin mä olin, että vau, toi on hieno. Totta kai, kun se on konsepti, niin siitä joudutaan tekemään kompromisseja, kun se tuodaan tuotantoon, mutta se oli kyllä niin kuin hienoja ne kuvat. Joo. No niin, seuraava. Seuraava aihe. Seuraava auto, vai onko tästä otetaan, vielä? Vaihdetaan aihetta ja mennään nyt niihin mittasuhteisiin, mistä puhuttiin. Otetaan Kia tähän niin kuin ensimmäisenä. Yes. Ensimmäisenä tapetille. Tässä nyt on, taitaa olla ihan perusmalli EV6:sesta. Hirveästi mä en niin kuin löydä poikkeavuuksia, että aika pienillä jutuilla se GT-malli on sitten tuotu. Hauska asia, mikä meille opetettiin koulussa 20 vuotta sitten, että jos te haluatte auton saada näyttää hyvältä, niin laittakaa auton korkeudeksi 2 kertaa rengas. Okay. Ja nyt jos olette joskus miettinyt sitä asiaa niin kuin tuolla, että minkä takia niin kuin perushenkilöautossa alkaa olla 20 tuuman pyöriä, niin tässä on se syy. Eli renkaista halutaan niin kuin isoja, että sen mittasuhteet niissä autoissa säilyy. Autot on kasvanut aika valtavasti, että parkkipaikat alkaa käymään pieneksi, vaikka olisi vähän niin kuin uudempikin rakennus. Ja sitten pitää ne mittasuhteet säilyttää. Ja mittasuhdeasia on niin kuin tosi tärkeä. Ja siis mä oon huomannut kyllä, että rengaskoko on kasvanut kaikissa sähköautoissa. Ja jos ajattelee, että se akkupaketti on korottaa sitä autoa 10-15 senttiä, niin sen verran puolikas siitähän pitää sitten nostaa sitä rengashalkasiakin. Jos mä piirrän tuon renkaan suurin piirtein oikein. Niin. Se on just. Ja sitten jos me otetaan tuosta vielä viivottimella, niin piirretään siihen viiva, niin katsotaan, mihin se osuu. Eli jos tähän vedetään nyt kattolinja, niin se on suurin piirtein toi auton korkeus. Ja sitten kun me otetaan täältä ikään kuin tien pinta, mistä se rakentuu toi auto, niin sit meillä on myös muita komponentteja tässä välissä. Että jos me katsotaan tämä ikkunalinja, tämä on niinku itse asiassa tärkeä. Elikkä ikkunalinjasta tuonne kattoon on suurin piirtein 1/3. Mm-hmm.
Eli jos tämä on yksi kolmasosa, niin Kian tapauksessa kaksi kolmasosaa on tuonne auton pohjaan, eli akkupaketin alle. Tästä tulee kaksi kolmasosa. Ja tämä on semmoinen niin kuin suhde, mitä pyritään hakemaan autossa. Nyt sitten jos mietitään Model 3 Teslaa, niin se kaksi kolmasosaa tulee tänne niin kuin tien pinnan tasoon. Ja sama itse asiassa tulee Polestar 3. Eli ne niin kuin, mutta tämä on se, mihin me pyritään. Ja silloin, kun nämä mittasuhteet on näin, niin silloin auto yleensä näyttää aina hyvältä. Okei. Eli tämä ei ole niin kuin hirveän vaikeaa. No sit porukka sanoo, että mutta onhan niin kuin isojakin autoja. Niin kuin Fiat Multipla. No vaikka, mutta siitä voidaan olla sitten, niin kuin, en katsonut sitä, että miten siinä mittasuhteet menee. Mutta sitten kun ne on pielessä, ne mittasuhteet. Mä nyt otan tästä yhden esimerkin, toivottavasti kukaan ei suutu. Ei kerrota merkkiä. Ei kerrota merkkiä, joo. Se on hyvä ajatus. Niin täällä nyt kun aletaan katsoa renkaan kokoa, niin se onkin sitten jo meillä pikkusen haastavampi juttu. Saada tämmöiseen autoon se niin kuin haettua niin kuin mittasuhteet kohilleen. Ja tässä mikä tässä autossa niin kuin mättää on nimenomaan ne mittasuhteet. Täällä on hirveät ylitykset. Eli ylitykset on aika rajuja. Tässä ei ole nyt hyödynnetty yhtään sähköauton niin kuin mahdollisuuksia siirtää noita renkaita esimerkiksi nurkkiin. No, nyt ei ole niin kuin kasvatettukaan niitä renkaita, että ollaan jääty vähän semmoiseen niin kuin vanhempaan. Mulla ei ole mitään käsitystä, minkä kokoiset renkaat näissä on. Mut jos me lähdetään tästä katsomaan, niin jos tuossa meillä on rengas ja me lähdetään kerrannaisina nostamaan niitä tuosta ylöspäin. Niin tässä olisi nyt se kaksi. Mm. No eihän se ole mahdollista silloin, kun me tehdään vähän isompaa tilaa. Meillä olisi traktorirenkaat alla ja siinä tulisi muita haasteita. No sitten me laitetaan siihen vielä niin kuin yksi kerros lisää, että mitä sitten tapahtuu. Että me saataisiin näitä niin kuin toistoja tähän autoon. Niin sitten se on niin kuin on tuolla jotain, se ei ole ihan puoli, se on vähän yli, ja tämä tekee tästä niin kuin haastavan. Joo. Toinen asia sitten, että kun me lähdetään katsomaan ikkunalinja-asiaa, niin tämä versus katto, ja katsotaanpa mitä kerrannaiset sanoo meille. Muuten noista etu- ja takaylityksistä, niin nehän olisi tietysti niin kuin kiva laittaa nurkkiin, mutta sitten se tarkoittaa sitä, että se kääntösäde menee ihan valtavaksi, joo, jos ei sulla ole nelipyörä. Nimenomaan. Niin Mersu on eli kun on haluttu, että se näyttää niin kuin tällaiselta, joo, että pyörät tulee nurkkiin, niin sitten meillä on laitettu insinöörit tekemään, joo, töitä. Tämä on hyvin tyypillinen ongelma, että kun muotoilijat aiheuttaa ongelman, niin insinöörit korjaa. Niin. Joo. Eli kyllä tämä välillä näinkin menee, että se, mut kun me ajatellaan niin kuin sitä käyttäjää koko ajan, sitä mikä näyttää hyvältä, joo, ja muuta, niin sitten meillä onneksi on insinööri, jotka pystyy toteuttamaan nämä meidän, joo, hullut visiot. Ja se niin kuin auttaa tätä asiaa todella paljon. Et ne on niin kuin vähän sinne päin ja sitten siitä tulee se, että no, tämä nyt ei oikein niin kuin toimi. Sitten tässä autossa on vielä se haasteena, että jos me nyt mutta siis kun sä mainitsit, että eihän tällaisia isoja autoja saa näyttää hyvältä, niin ID.Bus, mun mielestä se näyttää kuitenkin aika hyvältä. Niin no. Harri, mainitsit tuon ID.Busin, niin tässä on sitten moni asia, niin kuin joka on kohdillaan. Että et toi renkaita tähän on niin kuin ladottu päällekkäin, niin niitä on niin kuin 2,5. Okei. Okay. Ja se on taas se. Seuraava niin askel. Me ollaan, mistä tämä tulee nämä mittasuhteet ja kaikki, niin puhutaan kultaisesta leikkauksesta. Ja kultainen leikkaus tulee siitä, mitä me nähdään ympärillä. Luonnossa tämä kultainen leikkaus toistuu. Me pidetään niitä hyvännäköisesti. Jos sä oot koko ajan semmoisessa ankeissa olosuhteessa, niin ehkä sä voit alkaa pitämään niistä niin kuin ei mittasuhteelta oikeasta asioista. Tämä on niin kuin meille luontaista ja sen takia siitä kultaisesta leikkauksesta puhutaan. Esimerkiksi tämä Volvo EX90, joka tuli, niin näytti sen kultaisen leikkauksen kaavio, miten kaikki siinä autossa ne linjat menee, niin kuin, että se on piirretty siihen kultaisen leikkaukseen. Mm. Ja en usko, että on ainoa auto maailmassa. Niin. Kaikessa yksinkertaisuudessa, että jos me niin kuin katsotaan tätä bussin muotoilua, joka mä jotenkin itse tykkään näistä retro-designeista. Tämä konsepti tuli joskus vuosituhannen alussa.
Ja on mahtavaa, että se toteutettiin vaikka pienellä viiveellä ja toki hiukan erinäköisenä tai aika paljonkin erinäköisenä. Mutta se kuitenkin tuli sieltä ja tuota, tässä niin kuin itse asiassa näkyy, että vaikka tuo ympyrä ei ole ihan tarkka, niin meillä on nyt niin kuin sitten niin kuin tosi lähellä sitä kahta ja puolta tämä kattolinja. Mutta kun me puhutaan kolmiulotteisesta kappaleesta, me puhutaan kultaisesta leikkausta, niin kultainen leikkaus on käytännössä janaa, joka on jaettu kahteen osaan. Mm-hmm. Niin sitten kun meillä on kolmiulotteinen massa, niin me joudutaankin niin kuin miettimään sitä asioita, että miten se miltä se näyttää eri kulmista katsottuna. Ja tuomalla sinne tummia vaaleita elementtejä, me voidaan muokata sitä suhdetta ilman, että me puututaan mittoihin. Ja sitäkin osittain automuotoilussa tehdään, että me pystytään häivyttämään jotakin isoa pintaa ja tekemään viivoilla siitä eri kokosta. Moni, kun mä puhun tuosta, että kaksi kertaa toi renkaan koko, niin siinä on auton korkeus, niin kaikki ei pidä paikkaansa. Mm. Sitten kun sitä aletaan tekemään, ja ei menneisyydessä näin ei ollutkaan. Mm. Et kyllä ne renkaat oli selkeästi pienempiä, mutta nyt kun ne on kasvanut tuommoisen ison mittaan, niin se on ollut se syy siellä takana. Mm. Tässä sitten kun lähdetään miettimään, niin tämä kattolinja, ikkunalinja, auton pohja. Täältä löytyy se yksi kolmasosa ja tänne tulee kaksi kolmasosaa tälle massalle. Pam, meillä on hyvän näköinen auto. Toki siellä on paljon muitakin juttuja, jotka niin kuin näissä korostuu. Yksi sellainen, niin kuin, täällä on tämmöinen Kia EV6 taas löytyy ja toistuu näin. No onko niin kuin pituussuunnassa jotain sääntöjä? On, ja siellä niin kuin yleensä tuodaan niin kuin renkaita, kuinka monta menee tuohon väliin. Ja pitääkö olla tasaluku? No se yleensä helpottaa tuskaa, mutta näissä pienissä autoissa se ei välttämättä toteudu. Joo. Ja nyt niin kuin nämä mittasuhteethan kertoo meille sen, minkälaista autosta on kyse. Mä koen, että nämä Kia EV6 tai Ioniq 5, niin nehän on niin kuin hot hatchee. Mm. Jos me otetaan niin kuin esimerkkinä vaikka toi Ioniq 5, niin se näyttää golfilta hyvin pitkälle. Kyllä. Mutta jos se laitetaan golfin viereen, niin se on aivan valtavan niin paljon isompi auto. Joo. Eli niin kuin nämä mittasuhteet niin kuin määrittää, miten me nähdään tätä autoa. Ja kyllä mä EV6 pidän niin kuin jopa niin kuin isona perheautona kuin ennemmin, että se olisi tämmöinen niin kuin golfkokoluokan meniä. Näillä mittasuhteilla voidaan myös hämätä silmää sitten. Ja sitten niin kuin, jos me ei saada sitä rengasta osumaan niin kuin ihan siihen kaksi kertaa auton korkeus, niin me voidaan aina tänne niin kuin pyörän kaariin tehdä lisää jotakin, jolla se niin kuin silmä saadaan tottumaan. Mm. Ne on niin kuin yksi tehokeino siinä. Joo. Mut mittasuhteet on kaikki kaikessa. Se on niin kuin, että se tuote näyttää hyvältä, auto näyttää hyvältä. Ne pitää saada kohilleen. Ja se niin kuin tuotemuotoilu ja automuotoilu on kaksi eri asiaa sinällään. Että me ei haluta saada jotain konetta näyttämään siltä, että se menee 300 seinästä läpi. Mm. Meillä voi olla jotain muita juttuja. Me halutaan luoda turvallisuuden tunnetta tai semmoista niin kuin rauhallisuutta. Ehkä jopa tehokkuutta voidaan tuoda, että tästä näin ja näin paljon saadaan tavaraa tunnissa tulemaan. Mm. Mutta autothan on sen näköisiä, että kun on parkkipaikalla paikallaan, yleensä autot on sen näköisiä, että menee 200 vähintään. No mutta miten sitten esimerkiksi Fiat 500e? Se ei näytä silleen, että se menee niin, 500. Ei se, mutta kyllä siinäkin liike eteenpäin on ja niinku, niin. et suuntaus siihen. Mutta toki niinku joku Fiat 500e on automallina hyvin sympaattinen ja se vetoaa varmasti tietynlaiseen ostajakuntaan. Tarkoitatko naisia? Sinä sanoit tämän. Mä tiedän kyllä yhden kaverin, joka on kanssa tosi kiinnostunut Fiat 500, siis miehen. Joo, ja mä tiedän myös kaverin, joka ajelee muskeliautoilla ja tekee niiden kanssa työkseen asioita, ja hänellä on Fiat 500, ainakin ollut. Mun mielestä sehän taas kertoo ihmisen omasta niin kuin persoonasta, että pystyy jopa ajamaan semmoisen. Sehän on ihan nätti auto ja kivasti muotoiltu ja persoonallinen. Taas nämä perusasiat on siellä kunnossa. Ihan puhtaasti riippuu nyt siitä, että kenelle se auto on suunnattu ja mitä se, ja sitten käyttäjän puolelta, mitä sä halutaan. Minusta on hauskaa keskustelua tämä just, että Kia on ruman näköinen tai Kia on mahtavan näköinen tai Polestar on ruma tai kaunis tai Tesla on kauhean näköinen, mitä se ei todellakaan ole. Niin kuin tälleen niin kuin tieteellisestä näkökulmasta. Niin. Jos me mietitään sitä, että Model S tuli markkinoille, tai 2008 julkaistiin, 2012 tuli markkinoille. Jos me otetaan se kylkilinja, niin se on tänä päivänä saman näköinen.
Sitä ei kaukaa erota. Siellä syntyy tämmöinen brändi-identiteetti, mutta se ei myöskään ole vanhan näköinen. Nämä on niin kuin asioita, joissa nämä niin kuin yleisessä keskustelussa sekoitetaan. Ja sit se, että se muotokieli, mistä me voitaisiin puhua seuraavaksi, niin se on niin kuin sellainen asia, joka ehkä on sitten se, miten me puhutaan autoista, että onko se kiva vai ei. Ja mitä me tarkoitetaan muotokielellä, niin se on se, ne muodot, onko ne pyöreitä, onko ne teräviä, miten me toistetaan niitä muotoja. Siitä syntyy semmoinen harmoninen kokonaisuus, tai on syntymättä. Jotkut on vähän sekavampia kuin toiset, mutta yleensä se yksinkertaisuus tuo sitä rauhallisuutta ja sitä kautta sitä, että hyvin moni ihminen pitää sitä niin kuin miellyttävän näköisenä, jota sitten kutsutaan, että onpas hyvän näköinen. Mutta joo, siis just samaa mieltä siitä, että toiset on hyvin kiihkomielisiä siitä, että joku ei ole hyvä auto tai ei näytä hyvältä, mutta se ei vaan taju ehkä sitä, että se ei ole nyt sulle hyvä. Se on monelle muulle, se on just oikea. Ja ehkä sä et kuulu siihen kohderyhmään, kelle se on suunniteltu. Onneksi meitä on erilaisia ja onneksi meillä on erilaisia autoja, että kaikille löytyy varmasti jotain. Kyllä.